YouTubessa tällä hetkellä suosittu on Storytime-videot, jotka on ilmeisesti vaan videoita, joissa kerrotaan muistoja tai tapahtuneita asioita kauhean dramaattisten otsikoiden avulla. Joten munkin piti tehdä tällainen. Tää on mun Storytime siitä, kun mä tein mun elämäni vaikeimman päätöksen ja tapoin jonkun mulle todella rakkaan. Tarina alkaa vuodesta 2014, kun mä käppäilin H&M-liikkeeseen. Mä oon yksinkertainen mies. Kun mä näen jotain, mikä voisi sopia mun ylle, niin mä ostan sen. Sit mä käytän sitä. Siis käytän ihan oikeesti. 2 vuotta putkeen. Koska, miksei? Se on helppoa. Mä en jaksa ravata kaupoissa jatkuvasti. Ja oikeastaan ainoa asia, mikä mun vaatekaapissa vaihtuu, tai oikeastaan lisääntyy, on T-paidat. Kun mä löysin viinipunaisen hupparin 1990 muuten H&M:stä, ei oo muuten sponssattu mainos, vaikka kyllä kelpaisi loppuelämän varasto näitä. Joten H&M, jos te katsotte tätä videota, niin please, lähettäkää mulle 100 kappaletta näitä paitoja. Mun elämä muuttui. Mä sain päälleni jotain, joka sopi kaiken kanssa. Kaikkien housujen, kaikkien shortsien kanssa. Ja mä oon yksinkertainen mies, niin kuin mä sanoin. Mä en mietin liiaksi sitä asukokonaisuutta. Ja tää huppari teki mun elämästä tosi helppoa. Niin helppoa, että mä kiinnyin siihen enemmän kuin mihinkään muuhun. Meidän välillä alkoi olemaan suhde. Sairas suhde. Mä en voinut enää päästä siitä irti. Ajan saatossa sitä piti alkaa pesemään aina vaan useammin, koska mä käytin sitä jatkuvasti. Ja koska kyseessä oli halpa perushuppari, niin se meni tosi huonon näköiseksi. Mut mä en välittänyt siitä. Se oli mun pieni nukkainen karvapallo. Se oli mun ykköskumppani, ja se on nähnyt elämää ja miljoonia videoita. Tästä taustalla pyörii hyviä hetkiä, joita mä oon saanut jakaa tämän mun rakkaan viinipunaisen hupparin kanssa. Jossain vaiheessa kaikki muuttui. Ihmiset alkoi kiinnittää huomiota siihen, että meidän suhde oli jo sairaaloinen. Mä en enää pystynyt päästää siitä irti. Se tunki jokaiseen videoon. Jokaiseen yhteiskuvaan, jota mä otin teidän, mun seuraajien kanssa. Ja ylipäätään jokaiseen asiaan, mihin Eet Speaks, Eetu, minä, liityin. Kommentteja alkoi kiertämään, että pitäisikö sun Eetu jo luopua tosta paidasta. Mä en ollut valmis. Kunnes tänä kesänä mä tajusin haastatelleeni Jeff Goldblumia ja Liam Hemsworthia. Siis isoimpia Hollywood-tähtiä. Tää sama perkele mun päälläni. Sit mä tiesin. Mun täytyy lopettaa tää. Mä tein elämäni raskaimman päätöksen. Mä tuhoan sen. Suuri kiitos kuuluu myös hyvälle ystävälleni Villelle. Nimittäin hän kaappasi tämän paidan, laittoi sen anelemaan armoa ja siinä se oli. Mä tein mun elämäni vaikeimman päätöksen samalla, kun mun elämän kumppani, viinipunainen huppari, aneli armoa. Mä päätin tuhota sen. Mä hukutin sen sytytysnesteeseen. Tuikkasin tuleen. Ja mä katsoin, kuinka sen henki karkasi mustana savuna ilmaan. Mä tein lupauksen. Me nähdään vielä. Jossain paremmassa paikassa. Lepää rauhassa viinipunainen huppari. Oho, menekää tää vähän yli.